ympäristöasiat, miten sä näet, että missä me ollaan niin kuin Suomi ja näissä ympäristökysymyksissä, niin sun mielipite? Suomi on niin kuin, Suomi voisi tehdä paremmin. Suomeen halutaan tehdä nyt maailman niin kuin parasta tai vahvinta ilmastolakia, ja tämä on nuorten itse asiassa tällainen aloite, mikä on hienoa kuulla, että taas tässä konkreettisesti kansalaiset on niin kuin, kansalaiset ja nuoret on vaikuttamassa asioihin. Nykyinen hallitus on ottanut tosi hyvin ilmastonmuutoksen niin kuin vakavissaan verrattuna muihin niin kuin hallituksiin, mutta totta kai parantavaa olisi. Jos me halutaan niin kuin se 1,5 niin kuin asteen tavoite, niin meidän pitää ottaa vähän isommat askeleet kohti sitä. Ja mun mielestä Suomi on niin kuin hyvällä mallilla, mutta meillä olisi kyllä lisää parannettavaa. Me voitaisiin ottaa niin kuin asiat vähän vakavemmin ilmastokysymyksissä, mutta toisaalta mä ymmärrän, hallituksessa on puolue, joka tosi monista asioista, maatalous, niin kuin tuki ja turvehommista on niin kuin paljon eri mieltä, mitä esim. Vihreät ja vasemmistoliitto on, tai SDP jonkun sortin kanssa. Niin kuin SDP on kanssa tosi hajanainen. Et siellä on kanssa niitä hyviksiä ja sitten kanssa niitä, jotka niin kuin äänestää aika samalla tavalla kuin keskusta tai kokoomus. Mm. Miten sä muuttaisit niin kuin ilmaston kannalta, että jos sulla olisi mahdollisuus vaikuttaa johonkin tiettyyn asiaan niin kuin totaalisesti, niin mikä olisi semmoinen number one issue? Sä muuttaisit tai koet, että ihmiset, niin kuin, niiden pitäisi keskittyä siihen tai niin? Mm. No ehkä Suomi tavallaan, jos me katsotaan EU:n kannalta, niin mä haluaisin, että Suomi puhuisi näistä ongelmista vielä vahvemmin ja toisi sitä esille, ja Suomi voisi olla oikeasti kärkimaa ilmastokysymyksissä, koska Suomessa on niin paljon osaamista ja teknologian ymmärrystä, jonka avulla me voidaan jakaa maailmaan niin kuin, osaamista, ja jonka avulla maailma pystyisi ymmärtämään, että hei, on olemassa myös tällainen kestävä talousvaihtoehto. Suomen kannalta mua erityisesti ilmastonmuutoskysymyksissä kiinnostaa ihmisoikeusnäkökulma, niin ehkä mä haluaisin niin kuin tuoda tavallaan kehitysavun kannalta niin toisin niin kuin justiinsa niissä maissa, joissa ilmastonmuutos näkyy jo nyt tällä hetkellä konkreettisesti, niin sinne ehkä enemmän tukea.